Kalastajaradio on kaikkien kalastuksen harrastajien oma podcast. Kalastajaradiosta kuulet vinkkejä erityyppisiin kalastusmuotoihin, missä kautta milloin kannattaa kalastaa ja mitä. Kohtaat ajankohtaisia aiheita, vieraita ja monia kalastusaiheisia tarinoita. Kalastajaradion tuottaa Kalastajan kanava. Tervetuloa taas Kalastajaradion pariin. Mun nimi on Teemu Koski ja tänään meillä olisi aiheena kaikuluotaimet. Kalakausi sen kuin jatkuu ja paranee. Tämä on oikeastaan mennyt vähän itseltä nyt. No, kesäkin meni vähän ohi ja nyt tämä syyskuukin livahti tuossa sitten pikkusen muiden harrasteiden parissa. Et kalassa on ehtinyt käymään harmillisen vähän. Mennään asiaan eli kaikuluotaimiin. Tässä on nyt muutamat viime vuodet oikeastaan tuon liven myötä käyty aika tiukkaa keskustelua kaikuluotaimista ja niistä on ihmisillä monenmoista mielipidettä, mikä on oikeata kalastusta ja mikä ei ja niin päin pois. Mutta me ei nyt mennä kyllä siihen. Mäkin olen siitä viime talvena puhunut ja omaa suhdetta kaikuluotaimiin kans pohtinut, mutta onhan niistä hyötyä kalastuksessa, sitä ei voi kiistää ja ne avaa sitä vedenalaista maisemaa kyllä, niin kuin, kyllä hyvin. Ja ennen kuin mennään itse aiheeseen, tai oikeastaan tämän mä ajattelin, että tämän voisi jakaa vähän niin kuin kahteen osaan tämän jakson, että ensimmäisenä vähän semmoinen niin kuin kaikuluotain for dummies. Eli käydään vähän läpi, että minkälainen laite se kaikuluotain on ja mitä se tekee ja mitä se ei tee. Ja sitten mennään siihen ehkä sitten niin kuin varsinaiseen aiheeseen, että miten sitä kalastuksessa käytetään. Ja tämä on ehkä kun kaikuluotain on kumminkin se on se näyttö, se on hyvin visuaalinen vehje, sitä tuijotetaan ja sitten ruudulta katsellaan, mitä siellä näkyy, niin tai että mä yritän sitten tässä nyt selittää sitä suusanallisesti, niin tässä on tiettyjä haasteita ja sen takia me ei ehkä nyt mennä siihen niin kuin varsinaiseen kaikuluotaimen tulkintaan kauhean syvälle, koska se onnistuu kyllä sitten niin kuin videon kanssa paljon paremmin. Mutta niin, jos mennään sitten itse aiheeseen. Eli mä tykkään itse ajatella ja verrata kaikuluotainta vähän niin kuin taskulamppuun. Eli se pistetään päälle ja sillä osoitetaan johonkin suuntaan ja se niin kuin paljastaa sitten, mitä siellä on. Mutta se on loppujen lopuksi täysin aivoton laite. Se ei tulkitse sitä kuvaa lainkaan, eikä se itsessään kerro, mitä se näkee tai tässä tapauksessa kuulee. Eli kaikuluotainhan on se anturi koostuu, niin kuin, tai siinä on kaksi osaa, joista toinen lähettää äänisignaalin ja toinen kuuntelee sitä. Eli se vähän niin kuin huutaa sinne veteen ja kuuntelee sitten sitä paluukaikua. Ja se äänihän on ikään kuin paineaalto, jolloin se, joka niin kuin, siinä tämä taskulamppuvertaus tulee, niin kuin, että se ikään kuin lähettää sen tiettyyn suuntaan, eli sitä niin kuin aina sitä itsestään kohti suoraan alaspäin. Se kaikuluotain anturi laitetaan, pyritään aina saamaan mahdollisimman vaakatasoon, että se luotaisi suoraan pohjaa kohti. Se kaikuluotaimen keila, se leviää siinä, niin kuin, sillä on tietty kulma, ja se leviää siinä keskellä sitä keilaa, se signaali on tietysti kaikista voimakkain. Ja siellä keilan reunoilla sen signaalin voimakkuus heikkenee, jolloin me saadaan siitä keskeltä keilaa aina kaikista voimakkain paluukaiku. Ja ne esineet tai kohteet, mitkä osuu keskelle sitä keilaa, tai mistä me ajetaan siis veneellä suoraan yli, niin niistä me saadaan voimakkaampi kaiku ja sitten sieltä keilan reunoilta tulee himmeempiä kaikuja. Se on se toimintaperiaate. Oikeastaan otetaan vähän taaksepäin ja käydään pikkusen niin kuin läpi, että minkälaisia kaikuluotaimia meillä on.
Niitä on oikeastaan neljää eri tämmöistä päätyyppiä. Eli meillä on 2D-kaiku, joka on tämä perinteinen kaikuluotain näkymä. Siinä näkyy punaisesta keltaiseen siniseen väripaletti. Ja mitä voimakkaampi se paluukaiku on ja mitä keskemmällä sitä keilaa se kohde on, niin sitä niin kuin voimakkaamman punaisena se näkyy. Ja sitten mitä heikompi se paluukaiku on, niin sitä himmeämpänä sinisenä se näkyy. Ja sitten me voidaan päätellä siitä pohjan kovuutta, eli se pohjalinja. Ja kun on soraa, kiveä, kallioa, tämmöistä niin kuin kovaa pohjaa, mistä se saa niin kuin voimakkaan paluukaihun, se on semmoista niin kuin hehkuvan punasta. Ja sitten kun mennään taas pehmeälle pohjalle mutaan, niin se muuttuu keltaiseksi, ja mitä pehmeämmäksi se pohja muuttuu, niin siihen tulee sitten semmoinen niin kuin sininen rantu siihen, ihan siihen pohjalinjaan. Eli silloin se on niin kuin jonkinnäköistä mutaa, liajua, mössöä. Ja siinä näkyy niin kuin sitten kalat näkyy tietysti ne, mitkä on pohjasta irti, niin ne näkyy kohteena, mitkä on pohjasta irti. Ja tämä on se näkymä, mikä piirtää niitä perinteisiä banaaneja. Eli se veneen liikkuessa, kun se kala tulee siihen kaikuluotaimen keilaan, niin se tulee sinne etureunaan, jolloin se on kauempana anturista. Ja kun vene liikkuu sen kalan yli, niin vaikka se kala pysyy paikallaan, niin se niin kuin, kun se ajatellaan semmoittena kolmionmallisena keilana, niin kun se on siinä keilan keskellä, niin se on lähempänä anturia kuin siellä reunoilla. Ja sitten kun siitä taas mennään yli, niin se liikkuu kauemmas anturista. Niin sen takia siitä tulee semmoinen banaanin muotoinen. Sen banaanin tai sen keilan paluukaijun paksuudesta me voidaan päätellä vähän sen kalan kokoa. Eli mitä paksumpi ja mitä voimakkaampi se niin kuin, tai oikeastaan mitä paksumpi se on, niin sitä kookkaampi se kala on. Ja sitten niin kun mehän ei kaikkiin kaloihin sitten osuta ihan suoraan niin kuin siihen aivan päälle, vaan suurin osa kaloista jää sinne vähän sen keilan sivuun, niin ne piirtyy niin kuin sitten semmoitteena himmeämpinä, eli keltaisina ja siellä keilan reunalla ihan semmoitteena sinisinäkin. Mutta jos niissä on paksuutta ja semmoista niin kuin niin lähinnä sitä paksuutta ja vähän sitä sen kaaren pituutta, mikä tietysti riippuu täysin veneen vauhdista, että kuinka nopeasti me mennään sen yli, kuinka kauan se on siinä keilassa, niin se saattaakin olla merkki siitä, että siinä näkyy semmoinen sininen, harsuuntunut, paksu jälki siinä luotaimessa, niin se saattaa olla merkki siitä, että siinä on isompi kala, mutta me ei osuttu siihen ihan täysin päälle. Se voi olla kummalla puolella venettä tahansa tietysti, sitä se luotain ei pysty erottelemaan, että se niin kuin vaan käytännössä niin kuin mittaa sitä matkaa itsestään kohteeseen. Ja kun vene liikkuu, niin se kohde tulee lähemmäs tai loittonee. Se on ehkä semmoinen, niin kuin se 2D on tietyssä mielessä helpoin lukea. Siinä on ongelmana se, että se aivan pohjan tuntumassa tai pohjassa kiinni olevat kalat, niin niitä se ei tahdo piirtää niin kuin kauhean hyvin. Että ne jää monesti semmoitteeksi, että siellä pohjalinjassa on vain pieni myky, joka voi olla kivi tai puunpalanen tai sitten kala. Ja sitten sen päätöksen tekeminen, että miksikä me tuo tulkitaan, niin se on tietysti sitten kalastajan itsensä tehtävissä ja siihen niin kuin silmä harjaantuu. Sitten toinen tämmöinen niin kuin näitä alaspäin luotaavia toimintoja on DI tai DSI. Downscan image, mikä se nyt sitten on niin kuin, mutta yleensä puhutaan DI tai DSI näkymästä. Ja se on, siinä väripaletti on sama kuin viistokaijuissa, eli keltainen musta tyypillisesti siihen. Saa tietysti valita siihenkin, minkä haluaa, mutta se keltamusta on ihan hyvä. Ja siinä tosiaan siis nämä DI-taajuudet, ne on korkeampia. Se keilan muoto on hiukan erilainen, jolloin me saadaan todella erottelukykyinen näkymä siihen, että me nähdään niin kuin ne aivan pohjassa kiinni olevat kalat, jotka tässä 2D-näkymässä niin kuin ne ei piirry oikeastaan mitenkään, tai sitten ne piirtyy aivan semmoisena mitättöminä mykyinä siellä pohjalla, niin me nähdään ne siinä DI-näkymässä, että ne
onkin sitten kaloja ja ne on irti pohjasta. Tai sitten me pystytään erottamaan sillä kivikkoa, soraikkoa, sen pohjan niin kuin rakennetta paremmin. Mutta siinä on tosiaan, että se keila on tosi kapea, se on hiukan semmoinen niin kuin viuhkamainen poikittain siihen veneeseen nähden. Mutta se on tosi kapea, eli se kala livahtaa siitä keilasta niin kuin ohi tosi nopeasti, minkä ansiosta sille ei piirry niitä häntiä, eikä se niin kuin sitten tavallaan niin kuin huku sinne taustaan. Mutta ja se DJ-näkymä, se on oikeastaan niin kuin esimerkiksi ahvenen kalastajalle se on tosi hyvä. Koska me etitään, ahvenet on kumminkin usein niin kuin huomattavasti kuhia ja haukia ja muita tämmöitä isompia kaloja, pienempiä. Ja ne on parvessa, ja varsinkin nyt syksyllä ne saattaa olla ihan semmoittena mattona siellä pohjaa vasten. Eli että jos me 2D:llä nähdään vaan niinku semmoitteita mykyjä, että onkohan noin niinku kiviä vai kaloja tuossa pohjassa, niin se DJ-näkymä voi näyttää sen, että ne onkin irti pohjasta, jolloin ne on kaloja. Se ero 2D ja DJ, se on se lähetystaajuus ja sitten se piirtonäkymä. Eli me saadaan DJ-taajuudella huomattavasti erottelukykyisempää kuvaa, mutta toisaalta se keila on kapeampi. Se niin kuin 2D on ehkä hieman helppolukuisempi, mutta sitten taas niin kuin niitä DJ-taajuuksia, sitten kun se homma käy tutuksi, niin sitten moni siirtyy käyttämään sitten oikeastaan pelkästään niitä. Ja sitten on kolmas näkymä on viistokaiku, eli se on se niin kuin sivulle luotaus. Siinä me saadaan se, niin kuin se kantama siihen ruudulle säädettyä, että kuinka kauas niin kuin, tai kuinka laaja se piirto siihen ruudulle on. Ja siinä niin kuin, varmaankin siis yleisin käytetty on 30 metriä. Se on vielä semmoinen aika helppolukunen, että mitä enemmän me laitetaan kantamaa, niin sitä pienemmiksi ne kohteet tietysti, että onko siinä niin kuin meidän ruudun puolikkaalla näkyykö siinä 30 metriä vai 50 metriä, niin sitä ne kalat ja ne kohteet, mitä etsitään, niin ne näkyy tietysti sitä pienempinä, mitä isompi kantama on. Se viiston vähän, josta näkymää tässä nyt selittää, on, että siinä keskellä on viiva ja siellä ruudun yläreunassa on veneen kuva. Eli se on se, niin kuin se linja, mitä me ollaan ajettu. Ja se näkymä on ikään kuin, se halkee siitä suoraan anturilinjasta ja piirtyy molemmille sivuille, eli se tumma alue siinä on se niin kuin vesipatsas, joka sitten niin kuin piirtyy ikään kuin halkee. Eli jos me ajetaan viistolla suoraan kalan yli, niin se kala näkyy siinä niin kuin samassa kohtaa molemmilla puolilla venettä. Silloin se on ollut suoraan veneen alla. Ja sitten niin kuin, sit se vaan on ikään kuin se maisema siitä sivulle, mutta se pitää ajatella silleen, että se niin kuin että se anturi on se ikään kuin nollapiste tai lähtökohta. Ja kaikki, mitä siihen piirtyy, on vaan niin kuin, että se anturi mittaa suoran etäisyyden itsestään siihen kohteeseen. Ja silloin just, että jos meillä on siinä välivedessä on kala, tai niin kuin pohjan yläpuolella on kala, niin se on vähän sama kuin taskulampulla osoittaisi ja siinä roikkuu rantapallo ilmassa, niin se rantapallo jättää varjon sinne taustaa. Ja samalla lailla me sanotaan, että niin kuin pohjasta irti olevia kaloja pystytään sillä viistoluotaimella etsiä niiden varjojen perusteella. Viistoluotauksessa yksi tyypillisin virhe on sen luotaimen säätämisessä. Eli sitä herkkyyttä se säädetään niin korkeaksi, että se pohja paistaa semmoitteena kirkkaan keltaisena. Sitä on mukava katsella ja se on niin kuin, se näyttää tosi selkeältä. Sieltä nähdään kivikot ja pohjan rakenteet tosi kivasti silloinkin. Mutta ne kalat piirtyy kirkkaan keltaisina. Ja jos me säädetään se pohja yhtä kirkkaaksi, niin me ei eroteta enää niitä kaloja. Viistoluotauksessa se niin kuin kovalta pohjalta kalojen löytäminen on aina hankalaa. Mutta se oikea säätö siihen on niin kuin suurin piirtein semmoinen, että semmoitteella perusjärven pohjalla, mikä on pehmeetä, niin se piirtyy semmoitteena, että me erotetaan se niin kuin ikään kuin se linja, että mistä,
mihin vesi loppuu ja mistä pohja alkaa. Että se ei ole ihan mustaa se tausta. Mutta et me erotetaan se, mutta se on semmoinen niinku tummanruskea vaan niinku hailu se pohja. Että me erotetaan myöskin sitten ne niinku sitä pohjaa kovemmat kohteet siitä niinku maisemasta. Niin silloin me voidaan erottaa niitä kaloja. Eli ei säädetä sitä liian niinku herkkyyttä tai kontrastia liian korkealle, että se pohja ikään kuin niinku että se pehmeä pohja menee kirkkaan keltaiseksi, vaan siinä kohtaa kun me juuri erotetaan se pohja ja pohjalinja, niin silloin on hyvä. Meidän ei välttämättä tarvitse nähdä sitä pohjaa, että me tiedetään, että se on siellä, vaan me halutaan löytää ne kalat siitä. Ja että siinä pohjassa on sen verran sävyä, että me sitten niin nähdään myöskin vähän niitä varjoja ja muuta. Ja tietysti suurin osa siis tässä viiston lukemisessa ehkä ja tulkitsemisessa, se vaatii ehkä niin kuin eniten semmoista harjaantumista sitten näihin tähän hommaan, että siinä niin kuin et oppii erottaan ja poimiin sieltä niitä kaloja. Se ei ole mitään rakettitiedettä. Siitä tehdään niin kuin samalla lailla kuin kaikuluotaimen säätämisestä. Moni tekee sitten semmoista niin kuin elämää suurempaa hommaa tai niin kuin antaa ymmärtää, että se vaatii jotain yliluonnollisia kykyjä, jotka tietysti hänellään ne löytyy, koska hän on niin erinomainen. Mutta ja että se vaatii tuhansia tunteja tai vähintään satoja vuosia, että se voi oppia. Mutta se vaatii käytännössä sitä että niin kuin käyttää sitä, kattelee sitä ja sitten ehkä niin kuin yrittää, että jos mahdollista, niin siinä kohtaa tietysti omaa aikaa säästää sillä, että menee jonkun semmoitteen kyytiin, joka osaa vähän neuvoa. Mutta se on ihan täysin opittavissa ja se ei vaadi mitään niin kuin yliluonnollisia kykyjä. Samaten kuin ei kaikuluotaimen säätäminenkään. Eli kaikuluotaimen säätämisessä on siis niin kuin tärkeää, että me laitetaan se anturi silmällä. Siihen ei välttämättä tarvita vatupassia eikä mitään vaituskojetta tai tasolaaseria, vaan ihan silmällä mahdollisimman kohti suoraan niin kuin, tai samaan linjaan veneen kanssa. Tai jos me tiedetään, että venekkeen luu vähän perä alhaalla, niin sitten me voidaan pikkusen nostaa sitä niin kuin, että se ikään kuin silloin, kun venekkeen luu paikallaan tai ajetaan hitaasti, niin että se silloin piirtää hyvin. Ja sitä herkkyyden ja kontrastin säätöä, niin se luotain säädetään silleen, että kun me lisätään herkkyyttä, niin siihen vedessä on aina kaiken näköistä. Siellä on jotain planktonia ja levää ja hiutua ja höytyä aina jonkin verran. Ja sitä herkkyyttä säädetään niin kuin sitä voi säätää ylöspäin niin kauan, että se kuva menee semmoitteeksi mössöseksi. Ja sitten herkkyyttä alas niin paljon, että se suurin osa siitä mössöstä häviää. Siihen saa jäädä vähän näkyviin semmoista, että siellä on pikkusen jotain täplää taustalla, mutta että se suurin mössö siitä häviää, jolloin silloin me niin kuin se on helppolukunen, mutta me vielä nähdään ne kohteet, mitä meidän tarvii. Ja se yksi ehkä niin kuin tyypillinen virhe vielä tässä niin kuin kaikuluotaimen käyttöön, siis somesta näkee aika usein, että joku postaa kaikuluotain kuvaa ja kysyy, että miksi mä en näe tällä mitään. Että onko nämä säädöt kohdallaan. Siinä on säädöt ihan kohdallaan, mutta me ollaan jossain 1,5 metrin vedessä. No 1,5 metrin vedessä aika harvoin on kaloja siinä veneen alla, että kyllä ne väistää venettä. Että se kaikuluotain, niin kun se säätäminen ja opettelu kannattaa tehdä kalastussyvyydessä 4-10 metrin vedessä. Siellä kalat ei enää niin kuin ensinnäkin niitä löytyy sieltä enemmän ja ne ei ole niin hanakoita väistää venettä. Eli siellä meidän on mahdollista niin kuin nähdä jotain ja siellä siitä kaikuluotaimesta vasta on niin kuin semmoista tehoa saatavissa irti. Tai että siellä se on niin kuin parhaimmillaan. Se jos nyt palataan sitten siihen viistoon vielä. Viisto on oikeastaan se on se niin kuin, mikä on ehkä niin kuin ainakin omassa käytössä on niin kuin tärkein työkalu. Sillä etitään, koska se pystyy, niin kun sä näet sitä maisemaa veden alle veneen sivulle,
paljon ja sillä pystytään etsiin kivikot, erilaiset niin kuin näkee sitä pohjarakennetta ja kohdistaan kalastusta niin kuin tehokkaammin ja oikeastaan parhaiten. Ja sitten sillä on mahdollista nähdä myös kaloja, yksittäisiä isoja kaloja, yksittäisiä pieniäkin kaloja, jos sitä oikein niin kuin osaa sitten niin kuin tulkita ja tietää, mitä sieltä pitää etsiä. Ja sillä niin kuin pystyy loppujen lopuksi niin kuin niiden kalaparvien muodosta, mallista, näkee vähän, että mitä siinä on, miten ne kalat on sinne sijoittunut, onko ne niin kuin ahventa vai särkeä, mikä selviää kyllä siis niin kuin aika nopeasti silläkin, että sinne heittää jiki ja jos on kunnon ahvenparvi, niin kyllä sieltä niin kuin lähes poikkeuksetta joku käy sitten tukistaan, mutta jos ne on särkiä, niin ne kyllä saattaa seurailla, mutta ne ei iske. Mutta sitä vähän, että miten ne kalat on siellä sijoittuneena, miten ne on suhteessa niin kuin toisiinsa, että minkä mallinen se parvi on, niin siitä pystyy niin kuin vähän sitä, että onko ne lahnoja, särkiä, kuhia, ahvenia. Mutta se vaatii tietysti sitten vähän sitä, että siihen hommaan perehtyy ja malttaa opetella sitä. Sitten on oikeastaan niin kuin viimeisenä on tämä live, mikä nyt sitten on ehkä se, mikä eniten jakaa mielipiteitä. Ja se mun täytyy nyt tässä tunnustaa, että mä en ole siihen, niin kuin siihen maisemaan, eli siihen perspektiiviin tai scouttiin tai siihen, niin kuin, mä en ole sitä käyttänyt itse juurikaan, että mä käytän sitä perinteistä niin kuin, sitten sitä perinteistä live-näkymää enemmän. Ja se on oikeastaan, se on loppujen lopuksi, se on varsin helppo vehje. Eli se on pyörivässä anturitelineessä veneen sivulla silleen, että sitä yltetään pyörittämään sitä anturitelinettä vaivattomasti. Ja niin kuin sitä nyt osaa, niin kuin, se on varsin helppolukunen. Et ainoa ongelma tulee siinä, että se keila on tosi kapea. Eli kun vene pyörähtää, niin se anturi tietysti pyörähtää veneen mukana, jolloin niin kuin se vaatii käytännössä sitä, että jos me niin kuin tämmöistä täsmäkalastusta tehdään, että me halutaan, että se viehe näkyy ja kala näkyy siinä ruudussa koko ajan, niin silloin se vaatii käytännössä sitä, että sitä ihan niin kuin kesken heitonkin sitten pyöritetään sitä anturitelinettä ja haetaan sitä kalaa keilaan ja viehettä keilaan uudestaan. Mutta toinen mikä on, niin on aivan pohjassa kiinni makaavat kalat, mikä tarkoittaa yleensä lähinnä haukia siellä niin kuin et kuhat ja ahvenet, ja varsinkin tämmöiset ruokakoon kuhat ja ahvenet, niin ne on yleensä vähän irti pohjasta, mutta sitten ne niin kuin isot hauet, ja joskus toisinaan isot kuhatkin, niin ne makaa aivan pohjassa, ja siellä, silloin ne näkyy semmoitteina, niin kuin, että niitä on ehkä sitten, niin että se on vaikea sanoa, että onko siellä nyt niin kuin tukinpätkä vai kivi vai kala. Ja se vaatii semmoista harjaantumista ja vähän sitä silmää sitten, ettei niin kuin jokaisella liven käyttäjällä on varmasti kokemusta siitä, että on niin kuin heitetty sitä puun palikkaa tai kiveä pitkään, kun on luultu sitä kalaksi ja tuskailtu, kun ei se tee mitään. Ja sitten kun ajetaan vähän lähemmästä eri kulmasta sitä katsotaan, niin todetaan, että eihän toi ole likimainkaan kala, että toi on, siinä on kalastettu kiveä sitten hetken aikaa. Mutta se live on oikeastaan niin kuin, se on juurikin siis isojen kalojen etsimisessä ja kalastamisessa se on ihan niin kuin etopeli. Se on nähty, että se on kyllä niin kuin muuttanut tätä kalastusta todella paljon. Mutta toinen, missä se on niin kuin itsellä kyllä niin kuin ainakin isossa roolissa, on se, että kun etsitään niin kuin pienempiä kaloja, parvikaloja, ne hukkuu monesti niin kuin sinne varsinkin kovalla pohjalla, missä siis ahvenet esimerkiksi yleensä viihtyy tai usein viihtyy kivikoilla ja muuta, niin ne hukkuu sinne varsinkin siihen kovaan pohjaan viistokuvassa niin kuin sinne taustaan tosi hyvin tai tosi tehokkaasti, mutta sitten sillä livellä pyöräyttämällä, niin sillä pystytään etsiä ja löytää ja näkee niitä myöskin niin kuin semmoitteita kovalla pohjalla olevia ahvenparveja esimerkiksi, mitkä on ehkä niin kuin hankalimpia löytää sitten viistolla. Siinä oli oikeastaan nyt niin kuin nämä kaikuluotaimet erilaiset esiteltynä. Sitten voitaisiin vähän sitä ehkä, että mihin niin kuin nämä maksaa ihan pirusti.
Ne on siis niin kuin siihen veneen laidalle saa kyllä niin kuin helposti hukkuun 10 000 rahaa, jos oikein haluaa, mutta tota, se, että saa niin kuin tehokkaan setupin, niin se ei nyt ihan niin kuin, se onnistuu kyllä paljon pienemmälläkin rahalla. Jos me halutaan pelkästään se niin kuin alaspäin luotaus, tämä perinteinen kaikuluotain näkymä ja plotteri, niin siihen meille riittää hyvin, me ei tarvita siihen mitään 12 tuuman näyttöä, siihen riittää esimerkiksi 7 tuuman näyttö. Jos halutaan pelkkä kaikunäkymä, niin 5 tuuman näyttökin riittää. Tuommoinen siis noin perinteiset pilkkikaiut, missä on 4 tuuman näyttö, niin siinä on ihan kaikki se sama data, mikä on siinä niin kuin 12 tuuman näytölläkin näissä perustaajuuksissa. Et siihen näyttöön tarvitaan tilaa siinä vaiheessa, kun me halutaan jakaa siihen useampi näkymä. Esimerkiksi plotteri ja kaiku. Ja viisto on semmoinen, mikä tietysti, koska se, niin kuin se kuva on leveä, niin mitä leveämpi se meidän ruutu on, niin sitä mukavampi sitä on katsoa. Eli se niin kuin viistonäkymä on ehkä se, mikä vaatii eniten tilaa. Siihen niin kuin tavallaan esimerkiksi itsellä mulla on 29 tuuman. No nyt on toinen on vähän isompi. Live-näyttö on vähän isompi, mutta et mulla on se viistonäyttö on kaikista isoin näyttö. Ja se on aina niin kuin, se on jakamattomana siinä, että se on niin kuin ruudun levyisenä siinä ruudulla mulla koko ajan. Juuri sen takia, että mitä leveämpi se ruutu on, niin sitä helpompi siitä on niitä kohteita löytää. Kaikki sama data on pienemmälläkin näytöllä, mutta mitä pienempi se kuva on, niin sitä enemmän sitä joutuu tihrustaa. Ja sitä kun miettii, niin se oikeastaan siis niin kuin viistolle ehkä se 9 tuumaa on semmoinen niin kuin tehokas minimi. 7-tuumaisella näytöllä se on vielä niin kuin toimii, mutta siinä ei ole kyllä enää sit tilaa niin kuin jakaa sitä näyttöä juurikaan. Mutta et jos mä ajattelisin, että se niin kuin plotteri perusnäkymä 7 tuumaa ja alle, 5 luotain, 9 tuumaa ja päälle. Ne niin kuin nykyään on yleistynyt, että noin näyttöjen kokokin tuntuu kasvavan koko ajan, mutta että se 9 tai 10 tuumaa on semmoinen niin kuin näytön koko viistolle, mikä on aika niin kuin optimi. Sitten jos haluaa ja jos lompakko kestää, niin 12 tuumainen on tietysti niin kuin se on mukavampi, mutta ei välttämätön. Ja sitä kannattaa miettiä, että periaatteessa niin kun sä voit sitä, että minkälaisen setupi hankkii, että se 12 tuuman näyttö maksaa, niin kun, se taitaa maksaa 3 000 ja päälle. Ja sitten taas 9-tuumaisia saa 1,5 000 ja vähän päälle. Niin se, että jos siinä nyt sitten niin kun, ne on isoja rahoja ja varsinkin tämmöiselle keskituloiselle palkansaajalle ne on isoja rahoja. Ja niitä itsekin on siis niin kuin pikkuhiljaa päivittänyt sitä kalustoa, että ne pienemmät näytöt on aina sit siirtynyt sinne niin kuin ikään kuin siinä rankingissa alaspäin. Ja sitten kun on saanut rahaa säästettyä, niin on nostanut isomman näytön. Ja se on ehkä semmoinen niin kuin hyvä tapa lähestyä sitä, että ostaa ekaksi niin kuin esimerkiksi, jos haluaa päivittää sitä perinteisestä näkymästä viistoon, niin nostaa 9 tuuman laitteen ja laittaa sen siihen rinnalle. Silloin siihen jää niin kuin plotterille, perinteiselle karttanäkymälle jää se pienempi vanha laite, se peruslaite, ja sitten siinä on se viisto. Ja sitten jos homma kiinnostaa myöhemmin edelleen enemmän, niin sitten nostaa toisen 9 tuuman laitteen. Niihin saa paljon enemmän dataa näkyviin, tai sitä niin kuin näkymiä, kun sitten taas yhteen 12 tuuman laitteeseen. Ja se, että se on se, että haluaako niin kuin pomppia ja käydä sieltä valikon kautta tai kosketusnäytön, niin kuin et vaihdella niitä näkymiä, vai haluaako ne kaikki näkymät kerralla niin kuin esiin. Jos niitä ajattelee, että se vaihteleminen esimerkiksi kartasta viistoon, tai että on se niin kuin navigointinäkymä, missä on kartta isolla ja sitten vaikka joku sitten ihan vaan se perus 2D pienellä, niin et silloin kun ajetaan, niin käytetään sitä, ja kun tullaan kalapaikalle, niin vaihdetaan viisto ja DI-näkymät päällekkäin siihen.
se että mitenkä se haluaa tehdä, niin se on ihan itsestä kiinni. Mutta jos sulla on yksi 12 tuuman näyttö, niin sä joudut käytännössä, niin kun, käytännössä tekee sitä näkymästä toiseen pomppimista. Mutta jos sulla on kaksi 9 tuuman näyttöä, niin niistä toisessa on viistokokoaja ja toisessa on kartta ja 2D-kokoaja. Tai kartta ja DI-kokoaja. Jolloin sun ei tarvitse periaatteessa vaihdella sitä näkymää sit juurikaan. Ja ne kaikki niin kun on riittävän isolla. Oma setup on se, että mulla on 9 tuuman ikivanha luotain, missä on niin kun karttanäkymä ja sit kapealla sivussa on 2D-näkymä, mikä itselle lähinnä niin kun kertoo sen, että kun mä ajan matkaa, joo, ja varsinkin sit, jos on vähän vierailla vesillä ja muuta, niin siitä mä näen sen, että jos se pohja lähtee kauhean jyrkässä kulmassa nouseen yhtäkkiä, niin mä näen sen siitä nopeammin kuin siinä niin kuin esimerkiksi kartan päällä näkyvästä syvyyslukemasta. Ja se on lähinnä semmoinen niin kuin vaan, että sitä sivusilmällä vilkuillaan silloin, kun ollaan vähän epävarmoja. Ja siinä, niin kuin, että jos se helähtää yhtäkkiä ihan kirkkaan punaiseksi, niin mä tiedän, että nyt pohja muuttuu kovaksi ja nyt ehkä vähän kannattaa hidastaa, varsinkin jos on matalaa ja ei tiedä, missä mennään. Ja sitten mulla on viisto, on 12 tuuman näytöllä ja se on oikeastaan koko ajan siinä. Se piirtää ihan hyvää kuvaa, mutta siis se kulma on tosi tarkka viistossa siinä, koska se anturi on pitkä. Et kun se on hiukan väärässä kulmassa, niin sitten sinne kertyy kuplia vauhtia, jossa matkaa jossa alle ja se lakkaa piirtämästä. Mutta mä oon saanut sen itse piirtämään täysin virheetöntä kuvaa 38 kilsan tuntin vauhdissa, mutta se on ihan semmoista. Sitten kyllä niin kuin aika tarkkaa se anturin kulman säätö, mutta mahdollista, jos niin haluaa. Ja sitten mulla on kolmas näyttö, mulla itselläni on se niin kuin live, mikä on käytännössä sitten niin kuin se on matkaa, jossa aina sitten niin kuin lepotilassa ja suljettuna. Mutta periaatteessa mä pystyisin pudottamaan siitä sen niin kuin sen karttalaitteen pois ja käyttämään sitä liven ruutua karttalaitteena matkaa, jossa. Ja sitten taas niin kuin kalastaessa käyttäen sitä niin kuin ruutua siihen live-näkymään, mutta mä en nyt ole halunnut sitten, ettei tarvi niitä näkymiä vaihdella. Mä tässä yritän miettiä, että mitenkä mä sitä, että se kaikuluotain ja kalastustilanne on oikeastaan, niin kuin se on ihan ehkä oma pallopelinsä vielä niin kuin, tai sille ei olisi oman jaksonsa aihe. Sitten toisaalta se luotain ja sen käytön opettelu, niin se paljastaa niin kuin sen, että kuinka toisaalta kuinka paljon sitä kalaa on ja toisaalta kuinka vähän. Eli sitä niin kuin varsinkin nyt näiden isojen kalojen etsimisessä, siinä kun sitä niin kuin monet sitten tuskailee, että kun ei oikein homma lähde käyntiin eikä oikein mitään löydy, että mitä mä teen väärin ja miksi ei kymppihaukia ole veneen pohjalla kerroksissa. Siihen löytyy niin kuin todennäköisesti ne laitteet toimii moitteetta. Mä oon muutamaa kaveria auttanut siinä ja silleen vähän sivusta seurannut sitä, niin kuin, että miten se homma lähtee käyntiin ja osin sitä tuskailuakin. Ja ne laitteet toimii niin kuin, yleensä ne toimii moitteetta, mutta se ongelma on siinä, että sille hommalle ei anneta tarpeeksi aikaa. Eli sen hahmottaminen, että mitä ne kaikuluotaimet, mitä niillä ruuduilla näkyy. Tärkeintä on se, että niitä säätöjä, mä en ole hirveän innokas säätään ja mä niin kun kritisoin sitä, että siitä hommasta tehdään semmoista rakettitiedettä, mitä se ei ole. Että niitä säätöjä tärkeimpää ja niin kun tärkein asia siinä luotainkalastuksessa on se, että niin kun tuntee se oma laitteensa. Oppia erottaa, että miltä näyttää kilonen kuha ja miltä näyttää 10 kilo hauki siinä oman laitteen ruudulla. Ja siihen ei ole semmoista, niin kuin, ei ole semmoista oikopolkua. Että se vaatii sitä vaan, että niitä luotaimia tuijotetaan ja niitä käytetään ja sitä hommaa opetellaan. Ja sitten opitaan tuntea ja tietää, että miten se oma laite toimii. Ne toimii siis niin kuin ne ei ole mitään yksilöitä. Et niissä on ikään kuin merkkikohtaisia eroja vähän sen, mutta nekään ei ole niin kauhean suuria kuin niistä väitellään. Mutta se, että miltä se kala näyttää siellä ruudulla ja niin kuin tavallaan, että milloin tullaan semmoitteeseen maisemaan,
että jotain voisi odottaa saapuvaksi tai näkyväksi. Ja sitten on, on se, että hahmotetaan se veneen liike. Kun me ollaan järven selällä, meillä on kiintopisteet on satojen metrien päässä, mutta se kala on kumminkin niin kuin tavallaan, että siinä se 10 metriä sivuun mennyt heitto, tai että me ollaan viistolla nähty, että tuossa on kivikko, ja halutaan heittää ja kokeilla, onko siinä ahvenia, ja sitten jäädään ankkuriin, mutta tuuli kääntää veneen eri asentoon, me muistetaan, että se oli vähän jossain tuolla päin, niin tavallaan että se veneen liikkeen hahmottaminen siihen, että jos me niin kuin, että se on ehkä sitä niin kuin, sen merkitystä ei voi liikaa korostaa. Ja se käy ihan niin kuin, ikään kuin ammattilaisellekin tosi usein, että mä ihmettelen, että miksi mä nyt löydä enää sitä kalaa. Se oli niin hyvin esillä ja se näkyi tuossa tosi selvästi ja nyt mä en enää löydä sitä mistään. Ja sitten mä katson plotteria ja mä näen, että tuuli on painanut meitä 40 metriä sivuun. No ei ole ihme, ettei sitä kalaa näy, kun se on siellä 40 metrin päässä. Sitten mä palaan sitä ajon jälkeen sinne, missä mä näen, että tuossa kohtaa mä tein tuommoitteen vinkkelin ja syherön siihen ajon jälkeen, niin siinä kohtaa mä sen kalan näin. Ja mä palaan siihen ja sitten no siinähän se nyt onkin sitten, missä sen pitikin ja mihin se jäikin. Sen niin kuin hahmottaminen, että se tuuli liikuttaa venettä koko ajan, vaikka meistä tunneta. Ja se 10 metriä tai 20 metriä siellä järven selällä on ihan tosi vähän. Ja se on ehkä se semmoinen tyypillisin virhe just, että sitä niin kuin, kun sitä liikettä ei ikään kuin, sä niin kuin, jos sä istut autossa, niin sä niin kuin tunnet ja näet ja koet sen liikkeen, koska siinä on ne kiintopisteet on niin lähellä. Mutta sitten taas veneessä sitä semmoista niin kuin 10 metrin heilahdusta, niin sitä ei niin kuin, ellet sä ole koko ajan siinä sit vähän niin kuin seuraa sitä veneen liikettä ja hahmota sitä, niin sitä on tosi vaikea havaita. Ja tässä niin kuin kalastuksessa se 10 metriä voi kumminkin olla tosi paljon. Jos kalapaikka on pienimuotoinen, niin silloin se, että heitetäänkö me siihen kalapaikalle vai 10 metriä tai 20 metriä kalapaikasta sivuun, niin sillä nyt tietysti on niin kuin huomattavan suuri merkitys siinä sitten lopputuloksessa. Ja oikeastaan niin kuin tästä voisi puhua enemmänkin, mutta ehkä tämän, niin kuin, tämän koko jakson voisi niin kuin kiteyttää siihen, että kaikuluotaimen käyttö on täysin opittavissa. Ne tarjoaa tosi paljon tietoa sieltä vedenalaisesta maisemasta. Ja käytä vaan ja anna sille laitteelle aikaa ja anna itsellesi aikaa oppia sen laitteen käyttö. Siihen harjaantuu vaan tuijottamalla sitä. Se ei vaadi mitään rakettitiedettä eikä se vaadi korkeakoulututkintoa. Mutta se vaatii samalla lailla kuin kaikki muutkin taidot. Niin se vaatii sitä, että se taito hankitaan. Ja siihen tulee samanlainen tuntuma, kun tulee puusepälle veistämiseen, että se tietää kuinka lujaa ja missä kulmassa sitä puukkoa siihen puuhun painetaan, että sitten saadaan semmoinen lastu irti, kun halutaan. Niin samanlailla tähän niin kun luotainhommaan se taito tulee sen käytön ja kokemuksen myötä. Monesti multa on kysytty, että miksi toi ei ole kala. Että sehän näyttää ihan samanlaiselta kuin esimerkiksi viistokuvasta, että siinähän on tällainen samanlainen patukka kuin tuo edellinen, niin mä vastaan, että en mä tiedä, mutta se ei ole kala. Tai se, että mistä sä nyt tiedät, että noi on särkiä ja noi ahvenia. No, ne on tuossa eri lailla, niin en mä osaa sitä selittää, mutta se vaan niin kuin sitten kokemuksen myötä on tullut semmoinen niin kuin, semmoinen jotenkin, että se että sitä ei ihan tarkkaan osaa selittää, mutta sieltä se vaan niin se vaan on. Mutta ja ehkä niin kuin just, että omassa tässä niin kuin kalastushistoriassa tai urassa, niin täytyy sanoa, että nyt ollaan menossa niin kuin aika silleen, että se kaikuluotaiden käytön maksimi on ehkä niin kuin nähty joku vuosi sitten, jolloin tuo varsinkin kun noi livet tuli, niin se oli sitä pelkkää luotaimen tuijotusta, mutta nyt, niin kun, nyt sitä huomaa, että se niin kun on sitten oikeastaan että mitä vähemmän niitä luotaimia katsoo, niin sitä jännittävämpää se kalastus on. Ja niin kun se, että ei ehkä tarvitse saada enää niin paljon isoja kalojakaan, niin sitten ei tarvitse niin kun sitä liveä ja varsinkaan semmoista niin kun yksilmästä
yksilmästä isojen kalojen luotaamista harrastaa. Ja mutta sen tietysti jokainen tekee niin kuin parhaaksi näkee ja mikä niin hyvältä tuntuu tai mikä hauskaa on. Tai palkitsevaa. Sitähän sen kalastuksen kuuluisi olla, että semmoista niin kuin mukavaa touhua, palkitsevaa, ehkä opettavaista ja niin kuin sitä, että siinä niin kuin sitten sen saaliin lisäksi niin kuin koetaan tai opitaan jotain muutakin. Et jos pysyitte hereillä ja vielä langoilla, niin sehän on vallan kivaa ja mukavaa. Ja mä toivotan kaikille hyvää syksyn jatkoa ja kireitä siimoja. Palataan taas uusien aiheiden merkeissä tulevaisuudessa. Kiitoksia ja morjes! Kalastajaradion mahdollistaa maa- ja metsätalousministeriö ja kalastonhoitomaksuvarat.